Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Minä sanoin vain, että limpu Dildo. loppuu. Osaatko tehdä taikatemppua? Fingers! You're so gay and you don't even... Nyt on tiedossa läjäpäin lystiä, niin totta kuin nimeni on. Jani Toivola. Oh my god! Tämä sellaista on poika kuuman länsähdellä. Heipä hei, ipanat. I'm going to rape you! Aloittakaamme siis. Fingers! Fingers! Kiva! Hei vielä uudestaan! Sisään! Ja ulos! Teit hyvää työtä, kun houkuttelit Neekeri! tänne. Voi vittu! Filmi menee pilalle, Paska! Höyhennän sinut! 1, Kuulkaahan luore. 2, Hei, taida onnistua.